Mikä sun nimi on? Jori. Jori. Voiko sitä sanoa muuta kuin silleen, Jori. Onko mä saa? Mikä mä Jori. Se on melkein kuin japanilainen nimi. Hosengia, Jori. Hosengia, Jori. Jori, mä oon saada juntaa. Tyttöystävä vieressä? Joo. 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 Tää oli vähän semmonen, että kyllä mä pystyisin parempaan, mutta tää nyt on tänään tuli mukaan tämmönen. Ei, mun mielestä sä oot paljon paremman näköinen kuin hän. Ei tää ei ollut kommentti sua kohtaan, vaan hänen reaktionsa kohtaan. Kauan sä oot ollut yhdessä? Puoli vuotta. Okei, mitä Jori tekee työkseen? Sä et tiedä. Se katso oli nimittäin tämmönen. Sä et oo muuten kertonut mulle. Nyt saatana otetaan selvää tää. Ei oo oikeesti tullut puheeksi. Te oot tullut puoli vuotta yhdessä, ei oo tullut puheeksi. Pieni vihje, ota selvää.